lampun, moottorin, Mazdan, umpion korkeuden säätö, moottorin vaihto on hankala. Umpio pois, ensin puskuri, kun umpio on saatu tähän pöydälle. Ei kannata lämmöllä avata, hirvittävä tahna ja työ, kun putsaa tuon, ujuttaa tähän lakkabensiiniä, lähtee laakilla, sulattaa sen, lähtee pois. Ja moottori sijaitsee hankalasti tuolla takana. Joten umpion kiiltävä osa pois, jos ehjänä saa. Moottori maksaa 25 €. Motonetissa lähtee kyllä. Hankalaa on, mutta lähtee liottamalla. Sen jälkeen tavarat sisään ja tuohon vähän tahnaa ja lamppu paikalle.